Sitten lähdetään. Tosiaan tuli pienenä päähänpistönä nyt huiputtaa toi Saivaara. Tämmönen tosi korkea nyppylä tuolla. Näette tuolla nyt mun takanani. Tuolla. Mietin aiemmin, että miten sinne voi kukaan päästä. Mut sitten katsoin sitä reittiä, niin vähän niinku pitää tuonne taakse mennä. Ja sieltä kautta sitten aika jyrkkää polkua huipulle. Että sitä lähden nyt ilman rinkkaa kokeilemaan huiputtaa ja jätän kammat tuohon kukkulan päälle. Pystyn siitä sitten jatkaa matkaa tonne kalapaikoille ja muuta. Nyt jo hengästyttää. Joo, kai se pitää tuolta jostain pitäisi lähteä joku polku. Täytyy käydä kahtoo. Mielenkiintoinen polku. Tässä kun alkaa vähän huimailee, niin helkkari hei. Tämä on ihan vinoki. Ja tuulee sikana. Hyi että. On tää nyt kovin viisas idea. Siinä on se lohkaro. Helvetti. Äkkiä alta pois. Niin. Pysykää lohkareet paikoillanne. Hei, ei. Jos se menee tätä reunaa pitkin, niin en minä tonne lähinkään mene. Helvetti. Turvallisuusrankingilla tämä polku on varmaan joku 100 000. Hyi helvetti. Äkkiä. Huono idea. Äkkiä. Helvetti. Anteeksi kiroiluni, mutta oikeasti pelotti. Yes. Näin. Pulssi on 500. No niin, laatta. Hyi. Where are you? Missä se polku? Hyi ja alasmeno. En voi edes kuvitella. Ei mietitä sitä nyt. Tai ehkä jään tänne päälle. Sarjassamme taas maailman parhaat ideat. Tämmöisiä kivoja railoja täällä on Saivaaran päällä. Pahimmoilleen sen levyisiä, että sinne mahtuisi tipahtamaan. Voisi jäädä jumiin. Kävisin niin kuin siinä elokuvassa. En muista sen nimeä nyt. Missä se jätkä sahaa sen käden irti, että pääsee sieltä railosta veke. Nyt näytän vähän maisemaa, tai että kuinka jyrkkää tämä on. Näettekö? Hyi. En haluaisi täältä kieriä alas, joten liikun hyvin varovasti. Ja muistakaa lapset, tätä ei kannata yrittää. Katselkaa vain tätä videota kotisohviltanne. Älkää kiivetkö Saivaaralle, vaikka Kekkosen laatta kiinnostaisi kuinka paljon. Ai! Teräviä kivi. Onpa hieno. Kato. Kekkonen oli kova jätkä. Että Kekkosen muistolle vaan tämäkin kiipeäminen.